No niin, tervetuloa Massikkakuvaa luontovideoiden pariin. Nyt on täällä vettä, sataa ulkona, tuolla tuommoista räntävettä, lumitihku, räntävesi, mitä liian sataa. Ja, joo, ja tämä on niin kurja ilma ja kylmä tuuli, tai paljon tuule, mutta kyllä sen verran, että kylmä tuuli, jätän tämän ikkunan läpi kuvaan tästä nyt tätä, ja ei paljon tuonne kävelemään viitti mennä, mutta seuraavan kerran, kun Massikkakuvaa luontoa videon sarjan, niin sitten mä todennäköisesti lunta ei enää ole, niin nyt kun pidän ensi viikolla vapaa viikon, niin silloin en kuvaa ja seuraavan kerran kuvaan sitten kahden viikon päästä seuraava Massikkakuvan luontovideo, niin kahden viikon päästä voi olla, että lumet on pelloista kadonnut, kun lupasi 8 lämmintä kahden viikon päähän. Niin semmoista, niin kyllä siinä lume katoo. Niin, että nyt on tämmöisiä, että näyttää tämä Massikkakuvan luontovideo ja tämä on vähän niin kuin tämmöinen ilmasäävideo, niin joo, tämmöistä tämä on. Tässä ei nyt kauhean pitkä video tule kyllä, kun on kylmä täällä sisällä, ei ole paljon päällä, kuten villapaidalaito on, että takkiakaan ei ole päällä tänne, mutta siellä on kynnökset ja kaikki. Joo, katsellaan sitten seuraavan kerran kahden viikon päästä, miltä näyttää, ja mennään vaikka kyveleen sitten ulos, jos lumet on sulannut. Massikkakuvaa luontosarja päättyy, tai siis tämä video päättyy tähän. Kiitos seurasta ja kohta tulee pelivideoita. Kiitos seurasta.